Moi, mä oon Patrik Olainen. Tässä on mun maila ja tää on tämmönen Bauerin Vapor 1X. Tää on oikein hyvä maila ja mä tykkään, tässä on jäykkyyttä. Tässä on 87 flexiä, että semmonen sopiva, että joustaa oikein hyvin ja tässä on vielä tämmönen, että joustaa tästä alueelta vähän enemmän. Mä tykkään ampua sillä noita ranteita, niin ne lähtee sillä ja ei tässä oikeastaan, että mitään ihmeempiä, että tämmöisellä tikulla mä menen. Siinä olisi semmoset, näitä pitäisi kulkea tuolla jäällä.